Tervehdys. Eduskunta pääsi vihdosta viimein kesälomalle, tai siis istuntotauolle, kuten virallinen termi kuuluu, ja hyvä niin, koska eihän tätä vierasta lajikeskustelua olisi enää jaksanut päivääkään enempää. No se hyvä puoli tässä keskustelussa ehkä nyt kuitenkin on, että josko tämmöinen huumorin varjolla tehty keppostelu vähenisi ja rajojen kokeilu, ja päästäisiin puhumaan vakavista asioista vihdoinkin niiden oikeilla nimillä. No, voihan sitä tietysti miinakenttään kävellä muuallakin kuin eduskunnan istuntosalissa. Siitä elävänä todistuksena miinakenttä piispa, joka blokkasi itsensä suorastaan Särkiölle. Mut sitä joutuu pohtimaan, että jos tämmöinen keli iskee taas syksyllä, niin mitä tapahtuu intiaani kesälle? Ja voisiko jäätelöä kaikesta huolimatta kuitenkin myydä vaan ihan puikkoina ja tuutteina? Viime päivinä on useammallakin suulla todisteltu, kuinka edullista valtion on nyt ottaa uutta velkaa. Mikäs siinä sitten, mutta se vähän ihmetyttää, että jos se kerran on niin tavattoman edullista, niin miksi sitä ei saman tien sitten otettaisi kunnolla? Esimerkiksi vaikka sen verran, että voidaan pariksi vuodeksi lopettaa verojen kerääminen kokonaan. Siinä sitä vasta olisi kunnon elvytyspaketti niin, että oksat pois. Kreikka maksoi viime viikolla Suomelle 3,4 miljoonaa euroa. Se jäi vähän juhannuksen muiden uutisten varjoon, mutta yksi merkittävä piirre tässä oli. Nimittäin nyt ei enää koskaan voi sanoa, että Kreikasta ei koskaan saada latin latia. Siltä argumentilta putosi niin sanotusti pohja, vaikka kuinka nyt sanottaisiin, että 3,4 miljoonaa ei ole oikein mitään, tai että se on pikkusumma, niin on se nyt kuitenkin jotakin. Ja on kai se niinkin, että ei pankissakaan asuntovelalliselle, joka tulee maksamaan ensimmäisen lyhennyksen täsmälleen ajallaan, niin ei sillekään siellä räyhätä, että miksi et maksanut saman tien koko lainaa pois. Onnittelut vaan Liverpoolille Valioliigan mestaruudesta, vaikka totuuden nimessä ennemmin tänä viikonloppuna olisi jännittänyt sitä Suomen EM-lopputurnauksen puoliväliraottelua, joka tietenkin olisi voitokkaan alkulohkon jälkeen nyt ollut tämän viikonlopun ohjelmassa, mutta näillä mennään mitä on annettu, ja pitää sitten jännittää vaikka ykkösen ottelua KPV-KTP lauantaina, mikä siinä sitten. Tässä sitä haetaan uutta normaalia, vaikka aika monelle olisi riittänyt eppunormaali edes kerran kesässä. Mitäs muuta veikkaatte, kuinka käy Venäjän perustuslaki äänestyksessä? Melkein jännittää yhtä paljon kuin ennen muinoin Neuvostoliiton vaalit, mikä mahtaakaan olla lopputulos. No, iloisia uutisia. Maailmassa on nyt jo reilusti yli 5 miljoonaa koronasta toipunutta, ja meillä täällä Suomessakin 6600. Sinnitellään vielä hetki ja pysykää turvassa.